Heippa. Tänään olisi esittelyssä Avonin kampanja numero 9. Ja tosiaan mä näytän täältä vähän parhaita tarjouksia ja sitten mitä mä ehkä tilaan ja sitten muutamia uutuuksia. Ja näitä voi ihan kuka tahansa tilata omaan postinsa tai matkikseen tai mihin haluaa omilla tilausnumeroilla. Ja multa saa niitä tilausnumeroita, eli mulle vaan sähköpostia. Se löytyy tuosta alta. Niin sähköpostia, että haluaisin tilata näitä, että kuinka se onnistuu, ja mä laitan sulle sitten ne tunnukset tulemaan. Ja ne ei maksa mitään, ei velvoita mihinkään, ei tarvitse tilata, vaikka ne ottaakin, mutta saa tilata ihan mielellänsä sitten. Mutta katsotaan, mitä täältä löytyy, että olisiko täällä mitään mielenkiintoista. Ja tosiaan kansi on ihana tällainen kesäinen, mansikkadrinksuja siinä juodaan. Ja meikkipussia siitä, ja sitten on kynsilakkaa. Tässä on kympillä 2, eli aika hyvä tarjous ja ihanan kesäisiä sävyjä. Ja kesällä tulee usein käytettyäkin aika enemmän ehkä värejä mitä muuten. Ja sitten on tällaisia vartalosuihkeita, ja se miksi täällä on tämä hiirenkorva, niin on nämä uutuudet varmasti täällä. Ja tää oli siis pesuneste marmelaadia, jonka kevyt koostumus puhdistaa, raikastaa ja vaahtoutuu voimakkaasti. Ihan niin kuin aivan ihanan näköinen tuote. Tää on taas tällainen, saako tää syödä tuote, mutta luultavasti ei kannata syödä. Mutta aivan ihanan kesäisen näköinen, ja varmasti jos ei molempia, niin ainakin toinen lähtee sitten täälläkin päin tilaukseen. Ja tosiaan nämä vartalosuihkeethan on aivan ihania kesäksi, että sellaisia kevyitä ja löytyy eri tuoksuja. Ja jos ei halua sitten parfyymiä käyttää, mitä mä kyllä käytänkin kesällä. Ja parfyymistä puheen ollen, täällä on tullut ihana uutuus tähän Cheris-sarjaan. Tällainen pinkkipurkki, eli itämaiskukkaishedelmäiskategoria, eli sopii mulle oikein hyvin. Ja on ihana tuoksu, että tässä kuvaillaan, että kermaista musta herukkalikööriä ja katleija orkideja ja patsuli. Whatever they are, it smells very nice. Ja ihanan kesäinen tuoksu. Ja mä tykkäsin tuosta ekasta Cheris tuoksusta niin paljon, että mulla on se itsellä, niin tätä kyllä harkitsen vakavasti tilaavani. Ja sitten tämä Perseive, mikä on aina niin ihana lausua tämä nimi. Tämä on täällä nyt alle 15 € ja pullon koko on 50 milliä. Eli siitä tosiaan riittää pitkäksi aikaa. Ja mulla on tämä itselläkin, ja se on ollut nyt aivan ehdoton suosikki tässä keväällä. Se on sellainen raikas ja kuitenkin tyttömäinen ja sellainen, että sitä olen huomannut käyttäväni aika usein tässä keväällä. Sitten 29 sivulta löytyy tämä Avon Femmesetti, mikä on mulla myöskin tämä hajuvesi. Ja se on nyt siis huikea tarjous, alle 23 € tämä koko setti. Eli se kannattaa kyllä ehdottomasti katsoa. Ja tässä ei taida olla edes mitään niin kuin ehtoja, että pitäisi ostaa mitään muuta. Eli tämän setin saa tällä hinnalla, vaikka ei sitten ottaisi muuta. Ja 50 sivulta löytyy sitten täällä ihan alareunas on tää ripsari, ja mulla on se tässä. Tää on siis Luxe-tuote, ja tässä on toisessa päässä on niinku tällainen seerumi, minkä voi laittaa ihan tuonne ripsirajaan, ja mä oon huomannut, että mulla ei ainakaan lähe ripset läheskään niin paljon, kun mä käytän tätä seerumia, ja ihan jo muutaman päivän käytön jälkeen huomaa, että ei lähe ripsiä. Ja toisessa päässä on sitten ihana ripsari, sellainen hyvin, niin kuin, hyvin erotteleva ja musta, ja hyvin kauniit ripset saa tällä, että tää kannattaa kyllä katsoa. Tää oli nyt 10,5 €, että ei paha, koska siinä on periaatteessa, no, tai on kaksi tuotetta niin kuin samassa tuotteessa. Sitten täällä oli ihania uutuuksia, nää on tietäkseni, joo, kaksi uutta, eli täällä on ruusu- ja koralli kasvohelmet. Ja
Nämä aurinko- tai pronssihelmet on tainnut ollakin, mutta nyt on tullut tosiaan tuollaiset ihanat uutuudet. Ja keväistä niin kuin hehkua ja kuultoa sitten saa näillä poskille. Sitten täältä löytyy 57 sivulta tämä Au Naturale paletti, mikä pitäisi niin kuin olla kaikilla, jos mä saisin määrätä lakeja, niin tämä olisi sellainen. Eli tässä on kaikki värit on mattapintaisia. Mä oon tänäänkin tehnyt tällä tämän mun silmämeikin. Eli, ja myöskin kulmakarvoille käytin tuota kakkossävyä. Ja sitten kolmossävyllä vähän tätä häntää täältä, että on vähän niin kuin tummempi sitten tuo häntä. Niin tää on ihan loistava niin kuin kulmakarvoille. Ja sitten myöskin on käyttänyt luomivärinä ja sitten highlightina tuota. Sinne taisi laittaa ihan pikkasen shimmeriä toisesta paletista, mutta muuten niin kuin tällä saa tehtyä niin kuin koko silmämeikki ja siihen vaan sitten ripsari päälle. Tuolla tein sitten nämä silmänrajaukset. Ja sinnekin taisin vähän laittaa gel eyelineria mukaan, mutta olisi ihan tällä koko paletilla saisi niin kuin koko silmämeikki. Ja 59 sivulta halusin näyttää tämän Rainwashed kynsilakan, se on tuolla. Tuolla kohtaa löytyy, niin tämä on niinku aivan ihana tällään keeli, kesäinen keelikynsilakka, että tämä on ollut myös yksi lemppari. Että aivan ihana tällään vaalea lila, tällään niinku raikas ja kesäinen kuitenkin, että kannattaa nämä keelilakat täältä katsoa myöskin. Ja kesäksi myöskin täältä suosittelen tämä Calming Effects meikkivoide. Täällä on, mulla on itsellä tämä mattapintainen, koska mä haluan olla mattapintaisempi. Mutta täällä on sitten myöskin tällainen niin kuin kuultava, mikä onkin nyt ihan trendikäs, että on sellainen kuultava meikkipohja, sellainen kaunis niin kuin illuminating, sellainen ihana meikkipohja, sellainen nuorikas ja raikas. Ja silti mulla on tää matta ja mä oon siitä tykännyt, että se on ollut mulle niinku sopivampi. Ja täällä oli myöskin samalla sivulla tää uutuus, tällainen monikäyttöinen puikko. Eli sitä voi laittaa silmiin, huuliin ja poskipäille. Ja mä ehkä laittasin tuota pinkkiä ihan tähän poskipäille ja sitten tuota ruskea voisi laittaa vähän tänne sen alapuolelle ja ehkä tänne reunoille vähän ja huuliin käy molemmat tosiaan ja kivoja tuollaisia taas monikäyttö, helppo tuotteita kesäksi. Ja myöskin kesäksi löytyy täältä 64 sivulta tämä meikin kiinnityssuihke, millä voi nykyään tehdä pohjankin, eli se on muuttunut sen verran, että ensin voi suihkauttaa tuota suihketta kasvoille, sitten laittaa meikin ja taas suihkauttaa tätä, niin se jää sinne meikki niin kuin näiden tämän suihkujen väliin, eli se pysyy siellä niin kuin koko kesän, ei toivottavasti, mutta siihen saakka kunnes se poistetaan se meikki. Niin. Sitten tässä oli vaan niin ihanan näköinen tämä sivu, tällaista kaikkea kesästä hässäkkää tässä, että tämä on tuota Color Trend, mikä on niinku vähän harjoittelusarjaa, meikin harjoittelusarjaa, mutta täältä löytyy ihan huippu. Nämä huulipunat on huikeita. Monet tykkää ripsareista, ketä mä tiedän. Ja sitten näitä ihania värikkeitä kaikki, mä en tiedä mitä nämä on edes. Täällä on silmän rajauskynä, sais aivan ihania. Ja sitten on tosiaan luomiväriä, aivan ihanan kesäisiä kaikkia. Saa nähdä, joutuuko tuostakin tilaamaan jonkun itselleen. Ja sitten oli tää uutuus NUPP-voide. Ja siitä oli nyt tehty vähän vaaleampi, eli se oli mulle tällä hetkellä liian vaalea. Mutta ne vaaleammat tyypit, ketkä aina ei niinku välttämättä löydä tarpeeksi vaalea PP-voidetta, niin tätä nyt ihmeessä kokeilemaan. Joo, eli se PP-voide oli tällä puolella ja siinä on myöskin suojakerroin 20. Ja se on tosiaan ihan tasoittaa ihan sävyä ja tuo sellaisen ihanan raikkauden ja on kosteuttava, hoitava,
mitä kaikkea, ja sitten vielä tosiaan aurinkosuoja. Mutta tässä oli nyt uutuutena tällainen pohjustusvoide, mikä on tosi jännä tuote. Tämä on levitä kasvovoiteesi päälle ennen meikkivoidetta, eli tosiaan sinne pohjustusvoiteeksi. Ja se pidentää meikin kestävyyttä, luo iholle pitkäkestoisen mattapinnan, silottaa ihoa tukkimatta ihovuokosia. Ja 2 viikon jälkeen on sitten tasoittanut, parantanut ja häivyttää ihohuokosia ja hienoja juonteita. Ja ihan on taas niin kuin monitoimituote, että nämä kannattaa katsoa. Nämä on sivulla 81. Ja sitten tämä on sivulla 89 tällään ihana uutuus. Mulla on se oikein livenä tässä, mutta tältä se näyttää täällä kuvastossa. Ja tässä se on sitten livenä. Ja minäpäs luen, mitä tästä sanotaan. Eli tässä on 5 arvokkaan öljyn voima. Ja uudistava kasvoöljyeliksiiri, Active Seeds -yhdisteelle. Ja tässä on E-vitamiinia ja tosiaan 5 eri arvokasta öljyä. Ja kevyiden öljyjen yhdistelmän ansiosta uudistava eliksiiri on oikea ravintopommi iholle. Eli tämä edistää kollageenin tuotantoa. Jee, mä rakastan kaikkia anti-aging-tuotteita. Eli kollageeni on ihanaa, tai tämä niinku edistää sitä. Sitten edistää elastiinin tuotantoa. Se on myöskin tosi tärkeä. Ja rauhoittaa ihoa, kosteuttaa ja vahvistaa ihon omaa suojakerrosta. Tämä on myöskin kevyt ja imeytyy nopeasti. Ja tosiaan sitten kosteuttaa, palauttaa terveen hehkun. Ja kuinka tätä sitten käytetään, niin tätä voi käyttää niin kuin hoitoöljynä ennen voidetta. Tai sitten ihan sekoittaa tätä niin kuin meikkivoiteeseen ja saa sitten lisää kosteutusta kellon ympäri. Ja öljy ei tuki ihohuokosia eikä jätä iholle rasvaista tunnetta. Tämä on myöskin parabeeniton, väriaineeton ja allergiatestattu, eli sopii herkkäihoisille. Ja mä rakastan tällaisia tuotteita, mitkä niin kuin on, näitä voi vähän käyttää niin kuin mikä itselle parhaiten sopii. Ja mä en ole tätä vielä ehtinyt testaamaan, oli kyllä tarkoitus ennen tätä videota, mutta tämä ei tosiaan ole mitenkään niin kuin hirveän öljyisen oloinen öljy. Että ei ole niin kuin mitään ruokaöljyä laittaisi iholle, mutta tämä on kuitenkin ihanan kosteuttavan tuntunen ja tosi tosi pehmeä iho tulee. Ja voin vaan kuvitella, kuinka tämä on niin kuin ihana kesällä laittaa kasvoille kosteuttamaan, että aivan ihana tuollaan heleys tulee sitten siitä. Ja olisiko se jo, se taisi aika hyvin jo imeytyä, että ei jää sellaista mitään rasvasta tunnetta tähän pinnalle. Mä en tiedä, onko tästä mitään hyötyä, mutta mä yritän niinku selittää, että miltä tää tuntuu. Aivan ihanan pehmosen tuntuinen iho jäi. Ja mä laitan tätä loput vähän mun kynsinauhoille, koska mulla on aika kuivat nää, niin saa vähän sinnekin tuota kosteutusta. Ja tosiaan on huikean oloinen tuote. Ja 12,95 on hinta, että yleensähän nämä maksaa ihan hunajaa melkeinpä jopa. Että tämä kyllä kannattaa kansi kokeilla. Ja mulla oli nyt aika meikkipainotteinen tämä, mutta mä löysin täältä vielä muutaman, mahdutan tähän videolle vaikka väkisin, niin tällainen ihana laukku on 119 sivulla, tällainen inkkarikuvioinen laukku ja sitten siihen sopiva huivi. Ja nämä oli 13,95 tämä laukku, että ei ole edes kallis. Ja tuo huivi on sitten aika iso, että sitä voi käyttää myöskin hameena. Sitten täältä näytän ohi mennä 136 sivulla. Oli alle 2 euroa sitten näitä samppuita ja hiusmaskia ja hoitoaineita ja mitä kaikkea täällä oli. Ja sitten täällä oli vielä parit suihkutettavat hiusöljyt, mitkä on kesällä kans kiva. Eli 151 sivulta löytyy tää Advanced Techniquesin Supreme Oils.
Ja se on nyt alle 4 euroa. Ja se on aika kohtalaisen iso purkki niin kuin hiussuihkeeksi. Tää on 100 milliä. Ja se tosiaan kestää kauan, että sitä ei tarvi kovin paljon hiuksiin suihkuttaa. Ja sitten saa niin kuin sellaisen ihanan kiillon. Ja siinä on aika kiva tuoksukin sellainen vähän niin kuin itämainen jo. Sitten aivan ihania raikkaita suihkukeeliä löytyy 162 sivulta. Aivan ihana. Tää oli papaja ja persikka ja sitten tuo citrus zing, niin aivan ihania kesäjutskia. Ja lisää ihania kesäjutskia. Nämä on niin kauniin värisiä ja ihania. Ja tosiaan 3 kappaletta 6,90 yhteensä, että ei ole hinnalla pilattu. Nyt kannattaa näitä vähän ehkä jopa jemmata. Ja sitten täältä lopusta löytyy vielä 167 sivulta tällainen ihana kookostähtihedelmä. Mikäs tuo oikea nimi on? Mä en tiedä, mutta tällainen ihana kookos. Mun mielestä tuo on ihan tähtihedelmä tai starfruit. Olisiko se anis sitten? Mä en tiedä, mutta nää tuoksu aivan niin kuin kookokselta ja sitten siinä on justiin tollanen joku hedelmäinen pieni vivahde. Että aivan ihana kesäsetti. Tässä oli tuo saippua ja voide ja sitten vielä tuo ihana suihke. Niin aivan jos vaan kookoksen tuoksusta tykkää, niin tosi kiva kesäksi. Ja kun mä sanoin, että on vielä pari hiussuihketta, niin täällä oli toinen. Tää oli tällään uutuus UV-suojasuihke, eli tosi niin kuin kesätuote myöskin. Ja muodostaa hiuksillesi kevyen kerroksen, joka suojaa niitä auringon vahingoilta, kuivumiselta, värin haalistumiselta ja kuivattavalta suolavedeltä. Eli hauskan oloinen tuote. Ja loppusivuilta löytyy sitten näitä aurinkovoiteita. Varmasti joka lähtöön. Mullakin on tästä. Mulla oli tää After Sun löyty täältä. Ihan ei maksa nyt paljon mitään, että kannattaa. Mä otin tän suihkeversion. Ja sitten täältä mulla löytyi tää 150 millin aurinkovoide, että kestää meidän perheellä varmaan melkein koko kesän. Suomen kesän. Ja vielä vähän tuoksusuihkeita täältä takaa löytyy. Ja siinä kaikki. Tällä kertaa tosiaan voi näitä tilailla ihan ken haluaa ja tahtoo. Ja mielelläni autan sitten siinä tilailussa, jos ei onnistu, että pääsee alkuun. Ja laittakaahan sähköpostia. Minä palailen sitten aika pian. Ja kiitos kun katsoitte videon ja nähdään taas seuraavalla videolla ja heippa!